Hei ja tervetuloa uuteen vlogiin. Mä oon täällä metässä taas. Mä pysäyhin tähän penkille vähän ja katsoa, otapa, paljonko se kello on. Kello on 11.25. Mä kävelen pienen mutkan tässä varmaan nyt. Mulla on sateenvarjo mukana, kun pikkusen tuli vettä, kun mä lähdin kotua. Niin. Mulla on varalta sateenvarjo mukana. Mä katsoin, ettei mikään unehtunut tonne. Nyt on vielä ihan semmonen mukava sopiva ilma, mutta nehän on. No huomenna pitäisi alkaa, että on jo semmonen lämmin. 25 astetta. No huomisesta niin lauantaihin asti lämmintä ilmaa. Niin, nyt on tiistai 3. päivä syyskuuta 2024. Nyt ei oo niin paljon väkiä täällä kävelemässä. Joskus täällä on paljonkin väkiä. Tämä on niin hieno kävellä täällä harjun päällä metässä. Leikkaa ruohoa tuolla alempana. En tiedä kuinka selvästi se kuuluu tähän. Pikkusen niinkö tuulee kans. Mulla haluttais käydä hakkeen sushia tai ruokaa päiväruoksi, mutta en tiedä. Pitää katsoa, kun nälkä on nyt. En ole kerennyt vielä syyä. Ei se varmaan näy tähän, mutta tästä menee hirveän jyrkästi alas. Vähän asetuksia nyt tässä. Tämä on se DJI Osmo Pocket 2, että en tiedä näkyykö mitään eroa. Mä nostin vähän niinkö korkeammalle sen. Että nyt on 4K 30 frames per second. Mä en tiedä mikä se suomeksi. Tämä äsken oli vähän matalampi. Joo, tässä kun mä menen, mulla on vähän mitä pitää tehdä nytten. Ja sitten mun pitää mennä tosiaan tekemään jotain päiväruokaa ja pyykkiä ja siivota sitä tavallista. Mutta mä ajattelin nyt ottaa tämän mettäkävelyn teidän kanssa. Pitää joskus kokeilla vielä sitä, mitä mä kesällä kokeilin, se, kun mä oon kävelemässä, niin live stream. En mä oo kokeillut sen jälkeen. Ei oo ollut aikaa kokeilla. Sitten kun tulee niin kuin talavi, niin silloinhan täällä ei oikein pysty kävelemään, kun eikä ne varmaan täältä auraa täällä korkealla tätä polkua. Että silloin mä en täällä kävele, tai silloin kävelee muissa paikoissa. Enemmän niin kuin kaupungissa, missä tieto on aurattu. Mikä on teidän paras niin kuin arkiruoka? Sellainen helppo ja nopea arkiruoka. Mitä te silloin teette, jos on, niin kuin, ei ole paljon aikaa? Niin mikä on semmoinen teidän suosikki helppo arkiruoka?
Olisi jännä kuulla. Mä en oikein tiedä, mitä ruokaa mä teen nyt, kun mä menen kotiin. En tiedä ollenkaan. Pitää katsoa, mitä löytyy pakastista ja kaappeista. Mitäs tuolla on? Mä en pysty zoomaan lähemmäksi. Tuolla joku valaakoneen tuolla puun juurella. Mutta tuossa on niin jyrkkä, että eihän tuonne pysty edes käveleen. Mä ajattelin, että en tiedä. Ei ehkä pidä sanoa mitään, kun en minä tiedä onnistuuko se kuitenkaan. Mutta mä oon miettinyt, että pitäisi taas ruveta vähän tuota painoa, kun se on taas päässyt tuota nousemaan. Ja mä tunnen sen polovissa varsinkin. Että pitäisikö mun kaivaa se mun kuntopyörä esille taas. Tai nuorimman pojahan se oikeastaan on, mutta mehän pidetään sitä yhdessä siellä kotona kaikki. Mähän silloin keväällä ruukasin. Mä polin kuntopyörällä joka päivä melkein ja hyppäsin hyppynarulla. Ja sitten mulla oli semmosia kettlebells. Plus, että mä kävelin paljon. Ja sitähän mä muutin mun ruokavalion kanssa silloin, että söin erilainen. Mutta nyt on ollut niin hirveän kiirettä, hirveää stressiä, niin eipä sitä oikein kerkiä kaikkia, mitä haluaisi tehdä. Kyllä sitä tietää, miten haluaisi ja miten pitäisi niin kuin syödä ja liikkua ja tehdä. Mutta ei sitä aina kerkiä. Mutta eihän sitä voi muuta kuin tekee se, minkä pystyy. Kyllä sen tunteet on syksy ilmassa nyt. Mä tajan kääntyä tässä. Mä en kävele tämän syvemmälle. Ui! Sillä oli kuoppa. Kuoppa tuolla polulla. Mä rupean käveleen tässä niin kuin kotia päin. Mulla on vähän muuta, mitä pitää hommata ensin. Ja sitten mä tein jotain. Katso, mitä mä keksin. Helppoa, nopeaa arkiruokaa ja mieluiten terveellistä kanssa. Mitähän mä keksisin? Suomessahan syödään paljon sitä makaronilaatikkoa. Sehän ei ole mikään ruoka, mitä täällä niin kuin syödään. Minä nyt viime aikoina on, tai ei nyt ihan, mutta no siitä on monta kuukautta varmaan, luulenko mä tein sitä viimeksi, mutta mähän aina joskus tein yhteen aikaan sitä, kun vanhin poika tykkäs siitä kanssa. Mä kävin kaupassa ja mä ostin falafel ja tätä riisivihannessekoitusta. Ja sitten tämmösiä, mä en ole koskaan tämmöistä kokeilu korealaista, mikä se syöt potaatis nyt oli suomeksi. Mikä se oli? Bataatti. Ja semmosia nyydlareita kuitenkin, nuuteleita. Tomaatteja, avokado ja kiivi. Tässä on mun päiväruoka nyt. Siinä on vihanneksia, salaattia, papuja, falafel, nyyteliä, kurpitsansiemeniä, hampusiemeniä,